3 kuoroa ja täällä on yksi jännittynyt ohjaaja. Anteeksi, juontaja. Kovin innoissani odotan virallista valvojaa, jota olen halunnut niin useasti kätellä. Tervetuloa virallinen valvoja tuomaan sieltä kuori, jossa selviää yleisöäänestyksen tulos. Terve! Lyödäänkö yläfemmat vielä? Virallinen valvoja. Näin on. Täältä löytyy se kuoro, jonka te olette äänestäneet jatkoon. Tämä kuoro on yksi näistä 3 ja se kuoro on... Ja te, TV-katsojat, olette äänestäneet semifinaaleihin näistä 3 kuorosta kuoron nimeltä. Ja rokki soi! Oulu! Hei! Täällä juhlii oululaiset. Tunnelmia. Kuinka tänään juhlitaan? Aiotteko vielä tänään ajella Katakas Ouluun vai jäättekö Helsinkiin juhlimaan? Jäämme Helsinkiin juhlimaan. Suuret onnittelut yleisöäänistä ja rokki soi kuoro. Näin.